Hei, heipä hei sun Atte, onks mä taas tällä kertaa tämmösen pienen videon parissa. Löysin YouTubesta idea miten tämmönen tehdään, mutta Ennin kanssa nyt kokeillaan tää, että toimiks tää oikeesti. Mut tota, uskot sen, että tää toimii? Joo. No silloin sulla tuli tikku siinä. Kokeillaan miten tää toimii. Tän pitäis tota... Oliko se 20 ja puoli tuntia pitäis antaa olla niinku tavallaan paistua. Miten toimiiks tää? Tän pitää olla joka tapauksessa pitää olla öljyssä. Ja tota... Se ei paistu niinku sen tavalla. Tätä kun me tähän armeijassa, en ole sitä asiasta varmaan, mutta tota... Laitan tähän videon alapuolelle, laitan tota... Videolinkin, minkä Muveksi teki kyseisestä asiasta. Niinku huomaan, niin tuo paperi palaa koko ajan, kun se saa tää öljyä. En suosita mennä sen lähelle, niin... Hei, sä voisit se polttaa sitä oikeesti. Se on öljyä. Tällä hetkellä mä kokeilin Pirkan. Älä nyt mene huitamaan siihen. Tällä hetkellä se on Pirkan tonnikala öljyssä. Mä en tiedä mitä edes toimia, mutta saa nähdä. Kaveri niinku kai kanssa harvoin sanoi, että tämmöstä en oo tehnyt, mutta... Tässä on joku semmonen paikka, missä ei tuule, mutta ei tää nyt kovin paljon näitä tuuleva. Ehkä tää tulee vähän liikaa.
mutta ei, tää rupes varmaan kohta pikkuhiljaa olemaan valmista. Onko kuuma? Ai vittu, on se kuuma. Älä koske metalliin, kun se on kuuma. Uskalletaanko mä maistaa tätä? Uskaltaako? Uskalt sä? Joo. Mutta ei, tämmönen tota... nyt on tässä vaiheessa. Mennään tohon sisälle ja kokeillaan maistaa tätä. Joo. Mutta ei vielä. Mä sen hetki vielä olla ja tota... Nyt meni. Tiedätkö kuinka paljon mulle tulee editoitavaa tähän videoon? Tai se itse mä voin laittaa sut editoimista videota. Joo, tuossa äsken snappasin pari snappia ja... Se on mennyt snapstatteja tässä käyttämään vähän sen ja... Joo. Ennenhän se tulla puhaltamaan. Joo! Enni, oota. Tässä on tämmönen hieno. Puhalla. Puhalla. Oi. Mut hei joo. Käy vähän, mennään sisälle siirrytään ja maistetaan. Me olemme siirtyneet sisätiloihin jo. On se maistunut? Joo. Uskoit sä maistaa? Anna sitä. Tuuks mä painan tuonne vaahtoon, okei, tää popeeni. Tossa. Niin, tähän on semmoista ekana. Näytä käsi alle, no niin. Maista. Hyvä. On kyllä hyvä. Joo. Entä se ei olekaan huono. Maistuu tota... Noi mulle, joskus lähellä tätä sanoa. Eiks mä tykän sillä? Täällä ei tätä öljyä ole enää kovin paljon. Mm. Koska jos on vähän pidempää vielä, niin tässä ehkä tota... Pidempää. Ei, vaan tää olisi tota paljon pohja. Niin ja huonoa. Ole hyvä. Ehkä tätä olisi jonkun 5 minuuttia voinut vielä ehkä vähän pidemmittää, mutta ei sen enempää. Tosin tää 5 tuossa vähän aikaa kun... Kun sinä veit sitä. No 5 niin siinä. Et ulkona nähdään kuulua syödäkin, mutta... Ei paha. Niin. Se olisi tämä... No mitenkä mikä se olisi niinku... Ehkä ketään makaronia, että tää sinne. Se olisi ehkä sopia tämän kanssa. Vai? Vähän huono. Mä en tiedä paisaan tätä... Mulla on pitkä, mä pysyn tätä... 20 minuuttia. Eikö? Että... Vähän kuuluukin, mutta se on vähän musta. Mutta ei joo, tämmönen video tällä kertaa ja tota... Sitten me tänne syömään tätä ja... Paljon aikaisenaks? Duha! 5x5. Ei kun 5 kautta 5 on täydet pisteet? Duha. 5x5 on ihan sama asia kuin duha. 1000 kata 5 sitten. No joo. Mä annan itelle jonkun
Me ei ajatella, että tätä yppii pelkintää pitäisi syö, mutta se vaan ahdat sitä. Mutta ei, nähdään seuraavassa videossa, se on sitten moi, vilkuta tuolla. Hei, nyt lopetetaan. Vaikka...